showta. Meillä on myös se, toinen ongelma, mä voin puhua toisesta koomikon ongelmasta, on se, että meistä ei tule ikinä staroja. Me ollaan aina ihan mukavia. Se on niin se pointti, että vaikka kuinka helvetin paljon te nauraisitte ja niin kuin näin, mutta sitten kun te näette meidät tuolla, niin me ollaan ihan mukavia silleen, hyvä, hyvä. Ei kukaan tule repimään ikinä meidän vaatteita päältä. Mä haluaisin sellaista. Niin kuin perkele, en mä halua silleen, että hei, sä olet ihan hauska. Ei kun oksannut mun päälle, niin kuin te... Niin kuin, kaikki muuttui Tampereen YO-talolla. Tampereen YO-talo on ainut paikka, jossa tapahtui tämmöinen asia. Mulla oli oma sooloesitys siellä. Keskellä keikkaa yksi iso mies nousi ylös, sillä oli hiaton paita päällä. Se riisui sen hiattoman paidan ja rupesi heiluttaa sitä niin kuin amerikkalaisessa jalkapallomatsissa. Ja huusi täysin silleen, hyvä Niko! Mä olisin, että mitä täällä tapahtuu? Niin mulle tuli niin rock'n'roll fiilis siitä, että mä lopetin keikan näin. Ja hei, kaikki joilla on huumeita, niin tulkaa takahuoneeseen! Niin 2 jätkää tuli! Se paikan pitäjä oli mun takana siinä. Mä olin niille jätkille silleen, painakaa nyt vittuun täältä. Niin jätkät oli näin. Mut sehän sanoi. Mietin vaan, että Tampereen poliisilla on varmaan helvetin vaikeeta. Ne ottaa yhden mikrofonin ja menee torille silleen. Kuuluu. No niin, ja kaikki on huumeita, niin tulkapa tuohon jonoon. 400 metrin siisti parijono menee se. Osaan silleen, taas! Tampere on mahtava paikka esiintyä.